Tää on tarkoitettu perheille, vähän isommalle perheellekin sopii tänne, joka haluaa pidemmille matkoille. Tässä on 3 kertaa ipsit, tää on painoltaan erittäin vähän, ainoastaan 14 tonnia ja pääsee pidemmille matkoille ilman tankkausta. Tämähän kuluttaa noin 5 litraa per merimaili, niin ja isot tankit, niin pääsee melkein jopa Tanskaan yhdellä tankilla. Joo, ja ei tarvitse miehistöä? Ei tarvitse miehistöä. Et sen takia tässä on Volvo Pentan IPS 3 kappaletta, niin joystickillä niin joka ikinen pystyy tätä ohjailemaan. Mutta IPS on hienoja koneita, mutta nämä on pikkusen turvattomia tuolla kivisillä vesillä, koska nehän on ekana ottaa kiinni. No nehän on ne, jotka ottaa ekana kiinni. Et totta kai, että tämä on iso vene, niin siihenkin pitää varautua sitten, ettei lähde ihan joka ikiseen kivikkoon ajelemaan. Joo. Mites tällaisen veneen niin kuin talvisäilytys? Tätä ei varmaan ei voi eikä kannata pitää missään ulkona, vaan hallissa. Ei, kyllä suositellaan sitten hallissa. Totta kai se pitää ulkona, mutta siinä ei ole mitään järkeä. Kuitenkin niin kallis vene, niin kannattaa sitten pitää siitä hyvää huoltakin. Joo. Jos ajatellaan, tämä on runsaan 1 000 000 vene, niin paljon sitä vuosittaiset käyttökustannukset on? Ja siis kaikki ne telakointineen, huoltoineen? No riippuu tietenkin missä päin tätä sitten pitää. Jos Helsingissä täällä pidetään sitä, niin se on varmaan 30 000 € luokkaa se talvisäilytys. Sitten jos viedään se vähän pidemmille matkoille pois Helsingistä, niin noin 10 paikkeilla. Joo, mutta sitten telakointi? No siihen nyt meillä on tarjous nyt, että noin 10 000 €, niin saadaan tämä talvisäilyä telakointineen. Joo, paljon tämmöinen arvonalennus on vuodessa? Vaikea sanoa, kun näitä ei ole hirveän paljon myyty. Vai ehkä 10% nyt alkuun.